Moi! Tervetuloa katsomaan ohjevideota Dentaromin Prime for Me Retainerin tilausprosessista. Ensiksi me hakeudutaan sinne tilausportaaliin ja se löytyy semmoista osoitteesta kuin digital.dentaurum.de. Valitaan kieleksi englanti. Sitten kun me ollaan saatu Dentaromilta tunnukset tähän heidän palveluun, niin me kirjaudutaan tästä sinne. Ja me päästään tämän näköiseen näkymään. Tässä testikäyttäjällä nyt täällä näkyy jotain, mutta teillä se tulee olemaan täysin tyhjä. Mutta tästä voidaan sitten, kun olemassa olevia tilauksia on jo tehty, niin tästä pystytään niiden statuksia seuraamaan. Mutta jos me halutaan lähteä tilailemaan, niin navigoidaan Orders-valikkoon ja valitaan New Order. Tässä kohtaa sitten täytetään joku tunnistenumero potilaalle ja palvelukin meitä muistuttaa, että me käytä mitään potilastietoja siinä, vaan käytämme jotain, vaikka numerosarjaa, päivämäärää, mitä tahansa sitten hoitolassa käytetäänkään. Laitetaan tähän jonkinlainen numero ja muistetaan valita täältä sitten tämä retentiolanka. No niin. Tässä ensimmäisessä vaiheessa me täytetään, että kuka on tästä vastuussa, ja sitten jos meillä on Dentaromille jotain ylimääräistä tietoa, lisätietoja, mitä halutaan antaa, niin voidaan kirjoittaa se tähän. Useimmissa tapauksissa ei tarvitse kirjoittaa mitään, mutta jos nyt jotain erikoista tapauksessa on, niin siitä voimme tähän kirjoittaa. Edetään painamalla Next ja tässä kohtaa päästäänkin sitten valitsemaan ensiksi, että minkälainen malli meillä on. Saksassa on mahdollisuus myös kipsimallien lähetykseen, mutta muissa Euroopan maissa on saatavilla vain skannattu malli, joten otamme sen. Jos haluamme mahdollisesti jotain potilasesitteitä, niin voimme tästä niitä navata matkaan. Suomenkieliset ohjeet on saatavilla automaattisesti. Ei tarvitse tätä kautta niitä tilailla. Tässä vaiheessa voimme valita myös, että haluammeko jigin eli ohjurin sitten ylös tai alas. Niitä ei automaattisesti tule mukaan ja niissä on lisäkustannus, niin kuin täältä infonapin takaa näkyy. Otetaan semmonen. Sitten me päästään valitsemaan, että mille hampaille me halutaan tämä lanka. Ja tässä on tärkeää, että me valitaan hammas, josta lanka alkaa ja hammas, johon lanka päättyy. Eikä valita jokaista hammasta erikseen, koska kun valitsemme tästä 1/3 ja me halutaan, että se menee tuonne 2/3, niin me saadaan tämän näköinen näkymä. Mutta jos me valitaan jokainen erikseen, niin mehän saadaan siitä 3 erillistä lankaa. Ja se ei ole tässä kohtaa tarkoitus, mutta semmoinen optio täällä kyllä on. Eli me halutaan sitten ylös
kolmosesta kolmoseen lanka, eli painetaan 1 kolmosta ja sitten 2 kolmosta. Ja sitten alhaalle voimme tehdä saman, mutta otetaan nyt esimerkkinä vaan yksi lanka. Sitten kun kaikki on valittu, painetaan taas Next. Ja tässä vaiheessa sitten me tuodaan tänne palveluun meidän digitaaliset jäljennökset. No niin, nyt meillä on sinne ladattuna sitten nuo digitaaliset jäljennökset ja me voidaan tähän kenttään sitten lisätä vielä vaikka kuvia, jos niin on tarve. Sitten me päästäänkin tähän ostoskorivaiheeseen ja täällä näkyy sitten mitä me ollaan valittu, eli täällä näkyy tämä meidän ohjuri, täällä näkyy meidän itse lanka ja näkyykin, että otettiin vaan yksi ylös. Täällä näkyy kuljetuksen hinta, kokonaishinta ja täällä lopussa me voidaan sitten, tai nähdäänkin, että tämä tulee DPD:n standardikuljetuksella, joka on tällä hetkellä kuljetustapa kaikille Suomeen kuljetettaville tilauksille. Ja sitten me valitaan tämä meidän maksutapa. Tällä hetkellä vaihtoehtona on PayPal tai sitten luottokorttimaksu. Eli laskumahdollisuus ei ole tällä hetkellä saatavilla. Ja nyt kun kaikki kohdat on tsekattu ja olemme varmoja, että haluamme juuri tällaisen, niin painamme täältä. Ja tässä kohtaa se sitten vie meidät maksuikkunaan. Tässä sitten täytetään omat maksutiedot. Sitten kun mennään takaisin tänne Orders-näkymään, niin me nähdään täällä kaikki meidän tilaukset ja niiden statukset. Täältä löytyy tämä, mitä me äsken tehtiin, ja mulla se on tilassa unpaid, koska tämä on testiä ja emme halua sitä oikeasti tilata, mutta siinä vaiheessa, kun olette oikean tilauksen tekemässä, niin se menee received-tilaan, josta se sitten siirtyy suunnittelun puolelle. Ja kun suunnittelu on valmistunut, niin teillekin tulee tänne Approvals-välilehdelle tämmöinen ilmoitus. Ja se näyttää tältä. Tässä vaiheessa me sitten mennään sitä ensimmäistä suunnitelmaa katsomaan ja katsotaan, että onko se sellainen, että me halutaan se valmistukseen. Tästä suunnitelmasta klikkaamalla aukeaa tämän näköinen ja tästä Prime for Me Vieweristä painamalla saadaan uusi välilehti, johon sitten ilmestyy tämä meidän mallimme. Täällä on muutamia työkaluja. Löytyy täältä oikeasta yläkulmasta, jolla me voidaan vaikkapa poistaa näkyvistä malleja tai sitten tuo itse lanka. Sama toiminto löytyy täältä, eli jos täältä klikataan, niin saadaan vain yläleuka näkyviin ja täältä sitten tästä molemmat. Mutta katsotaan vähän tarkemmin tätä yläleukaa. Nähdään, että tuossa leijuu tuo alapuolen lanka. Klikataan se pois päältä. Ja nyt meillä sitten näkyy tämä suunnitelma
tästä meidän langasta. Nähdään, että miten myöskin purenta sinne asettuu. Ja että mahtuuhan se todellisuudessa sinne purentaan. Mutta jos me nyt sitten koetaan, että tämä ensimmäinen suunnitelma ei olisi ollut tarpeeksi hyvä, niin me voidaan mennä tänne. Voidaan tähän kirjoittaa, että mistä syystä tämä suunnitelma ei ollut tarpeeksi hyvä. Ja sitten painaa tuolta reject. Sitten se menee uudestaan heillä käsittelyyn ja tähän tietysti kirjataan, että mitä haluamme siinä muuttaa ja miksi. Heiltä tulee sitten uusi suunnitelma ja tehdään sama sille. Mutta jos koemme, että tämä on tarpeeksi hyvä, niin klikkailemme tuolta nuo boksit ja painamme accept. Silloin se lähtee heillä sitten valmistukseen. Ja siitä sitten, kun valmistus on tehty, niin he lähettävät sen sitten automaattisesti. Ja tämän tilauksen statusta voi sitten täältä orders-näkymästä seurata. Eli täällä on esimerkiksi in progress, tarkoittaa, että se on sitten siellä valmistuksen puolella. Ja sitten hetken aikaa siellä näkyy, että se on matkalla. Ja sitten lopuksi tulee vielä, että se on toimitettu. Tällä lailla toimii Dentarumin tilausplatformi tälle uudelle Prime for Me Retainer retentiolangalle. Jos jäi vielä jotain kysyttävää, epäselvyyksiä, niin meidän asiakaspalvelusta saa siihen jeesiä tai suoraan minulta voi kysyä oskari.herpola@ortomat-herpola.fi. Kiitos.